Hello. Ihan tämmöistä vaan kuulumispäivittelyä. Letti on sekasin ja kaikki on sekasin. Ja Likka lähti kouluun aamulla. Yllättävän helpolla selvittiin. Pojalla oli noussut 38,9 asteen kuume. Ei halua varmastikaan videolle. Niin eikä halunnutkaan, meni jemmaa. Se makaa täällä sängyssä ja kattelee piirrettyjä. Mä lähden häirittämästä. Ja itsellähän on täällä sitten meneillään. Missä näkyy? Siellä. Passoharjoitukset. Passo on tuolla. Ja reenailen tuossa just vitoslevelin skill-testiä. Aika helvetin vaikea. Mutta kyllähän se siitä harjoittelemalla varmasti menee. En mä kuvitellut pystyväni soittaa nelosleveliäkään läpi. Ja saati sitten kolmosleveliäkään aluksi. Kyllähän ne nyt on mennyt. Ja neloslevelin biisikin alkaa niin kuin sillä ei jotenkin sujuu jo. Kun taas sitten niitä ykkös-kakkoslevelin biisejä ei jaksa edes soittaa enää. Mitä niin kuin pari viikkoa sitten. Mitkä oli aivan niin kuin upeita ja mahtavia soittaa. Ne on niin helppoja jo, että en niitä jaksa soittaa. Tai helppoja ja helppoja, mutta pääsin mä jollain biisillä niistä niin kuin global listalle niin kuin ykköseksi. Eli kyllähän silloin aika helposti menee jo. Mutta semmoista, ei tässä muuta. Täällä sairastellaan ja soitellaan passoa ja olipa ruma ääni. Tän nyt passosta paremmankin ääni saa. Sitten. Ja semmoista. Tämmönen pikapäivitys tähän kun tää arki alkaa vihdoin niinku palailee. Eli joulut ja uudet vuodet on nyt saatu juhlittua ja eli keskitalven juhla. Ja koulut jatku tänään sitten. Semmosta. Palaillaan taas.